Hämeenlinnan pallokerhossa kolmatta kauttaan operoiva Teemu Turunen pelaa tällä hetkellä uransa parasta jääkiekkoa. Turunen on nostanut itsensä pari viime kauden aikana aivan liigan terävimpään kärkeen ja iso kiitos siitä kuuluu nuorukaisen työmoraalille ja päävalmentaja Antti Pennaselle. Silloin kun lähi on Jokereiden A-junioreista, niin silloin valmentajat sanoi, että mikä on iso haaste, niin luistelu. Ja sitten menin Jukureihin ja siellä oli Pennanen, niin kertoi tosi paljon, että mitä kannattaa tehdä. Ja käytiin paljon harjoitteita läpi ja sille, että koko ajan sitä on työstetty ja se on ollut mun heikkous, niin ehkä sitä on saanut sitten eteenpäin tai onkin saanut. Ja vielä siinä on tosi paljon kehitettävää niin kuin luisteluvoimassa ja tommosessa, mutta ehkä tommoset käännökset ja tommoset pienessä tilassa niin on mennyt eteenpäin, mutta vielä pitää työstää. Niin Pennasen kanssa harjoitteita, mitä konkreettisia juttuja siellä on läpi käyty, että tuollainen luistelu menee vahvasti liike eteenpäin? No luistelutekniikkaa aika paljon ja nytkin oli just viime viikolla tuossa semmoisella ylimääräisellä jäällä, niin kävi vähän tekniikoita ja terän käyttöä läpi. Turusen alkukausi on mennyt sanalla sanoen tuubiin. HPK löytyy sarjan kolmospaikalta ja 23-vuotias hyökkäjä on piste pörssin kärjessä. No ehkä vähän itsekin yllättynyt, että alku ei ehkä mennyt pisteiden valossa niin hyvin, että se oli vähän hankalaa, ei oikein meinannut mennä sisään itsellä millään, mutta nyt niitä on sitten tullut vähän helpomminkin, että joitain pomppuja sattunut menee, että jääkiekko on semmoista, että välillä ne pomppii ja välillä ei, niin nyt on viime aikoina pomppinut ihan hyvin. Turunen loistaa kerhon kirkkaimpana tähtenä, mutta ei toki yksin. Kapteeni Otto Paajanen on löytänyt saman aaltopituuden, jolla kultakypärä viilettää, ja se saa pelaamisen näyttämään helpolta. No vähän tietää, että vaikka suorissa hyökkäyksissä mitä toinen tekee ja kulmapelissä, niin ollaan sovittu aika pitkälti, että missä toinen olisi niissä ja semmoisissa jutuissa, että ihan hyvin osataan lukea toisia, että vaikka suorassa hyökkäyksessä toinen menee keskeltä sisään, niin tietää vähän, että mitä sieltä voi tulla ja silleen. Paine tekee tosi kovasti hommia ja ehkä tuolla puolustuspäässä hoitaa velvoitteet niinku enemmän ja sentterillähän se on tyypillistä, niin joutuu vähän siinä keskellä jakeleen, mutta se on kyllä, tykkään pelata hänen kanssa ja on mennyt ihan hyvin.